Niitä. Niinpä. Ootella kautta pääsee yli. Önkää päälle. Ootella kautta pääsee yli. Ootellaan. Kato, noin hienosti just. No niin, ole hyvä. Ai, jäitkö se? Perota vaikka sitä varovasti tätä kautta. Sieltä, just. No, ei sattunut pahemmin. Sä ekaduksi selvisit. Kaveri. Mene vaan. Mikäs vaan koira, se on koira. Mene vaan. Ei sattunut pahemmin, mene. Mene vaan.